takaisin Hermanille. Nostaa hyvin laitaa pitkin, vielä pitää palloa, löytää sitä keskellä Tanskasen ja sieltä tulee Tanskanen laukoo ja reboundista sitten Friedman pääsee. Kyllä siellä Sandra Friedman maalin tekijänä. Puskunen pääsee väliin, syöttää Haloselle. Halosen ja Halonen tekee maalin ihan yläkulmaa. Nopea vastaisku siitä. Puskunen syöttää. Nostaa jalalla ja ihan tyhjää edessä. SJK vetopaikalle vetää ja siellä se on. Laitaa nousemaan. Siitä oma pelaaja tekee vielä maalivahdille vähän hieman maskia ja takakulmaa. Yli Kojola. Maalin tekijä. Jäljellä. Selströmillä pallo. Nostaa Järvelälle 3-1 alivoimalla ja siellä Tantere tekee maalin. Hyökkäyksiä ja Järvelä syöttää ja Tantere lyö ilmasta pallon maaliin. Toista erää pelattu 9.59. Ja Ervi johtaa 3-1. Laitaa Tanterelle ja jalalla helposti menee ohi ja keskellä Järvelä pääsee ja Järvelä tekee 4-1. Hieno syöttö siitä, mutta 46.